Oikein hyvää pyhää täällä Virtakirkossa ja siellä striimien välityksellä. Tänään vietämme Marian ilmestyspäivää ja sen merkkinä kirkko on puettu valkoiseen ja saimme myöskin valkoista tuonne ulos sieltä lumihankien keskeltä, mutta eikö kaunista, kun lumi siellä vähän pyryttää ja saamme hiljentyä täällä yhdessä. Ja myöskin kiittää kaikesta siitä, mitä Jumala meille lupaa ja lahjoittaa. Tänään meitä on täällä palvelemassa. Minun nimeni on Hans Tuominen, olen liturgina. Tänään saarnaa Ulla Pohjolan-Pirhonen, kanttorina Evelina Pulkkinen ja musiikissa vastuussa myöskin Vantaan naislaulajat johtajana Ari Pärnänen. Ehtoollisavustajina palvelevat Matti Sollamo ja Anna-Liisa Alavuotunki. Tekstit lukee Liisi Kukkola. Esirukouksessa on mukana Raija Sollamo. Suntiona Linnea Lehtonen ja Tuukka Pitkänen. Mirja Taipale on laittamassa kaste sydämiä ja sytyttämässä kynttilää ja striimauksesta vastaa Juho Pennanen ja myöskin täällä on palvelemassa Mariakodin ystävät. Saamme samalla viettää Mariakodin kirkkopyhää. Se on vanhain koti tuolla meidän ystävyysseurakunnassamme Skuoritsassa. Ja sitä on jo 30 vuoden ajan tuettu ja rakennettu. Kuinka moni tästä porukasta on käynyt aikanaan Mariakodissa? Aika moni. Itsekin sain 90-luvulla 3 kertaa siellä käydä Ullan ja Matin ja muiden kanssa ja tänään saamme myöskin rukoilla heidän kanssaan ja puolesta. Ulla luvannut kertoa vähän saarnassa myöskin mitä kuuluu sinne Mariakodille ja sitten kirkkokahveilla vielä vähän lisää. Alkuvirtenä meillä on virsi 256 ja lauletaan siitä 3 säkeistöä. Kristus, Jumalan poika, turvamme toivottu. Siunattua messua meille kaikille. Mieli meillä
me taivutaan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen, aamen, aamen. Herra olkoon teidän kanssanne. Niin myös sinun henkesi kanssa. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Terve Maria, armoitettu, Herra sinun kanssasi. Tai niin kuin Luukkaan evankeliumissa kirjoitetaan, olet tervehditty, Maria, sinä armon saanut, Herra kanssasi. Nämä enkelin sanat Marialle ovat meille hyvin tutut, niin myös tuo latinankielinen tervehdys Ave Maria, erityisesti monista lauluista, niin kuin tänäänkin jo kuulemme. No sanat saivat aikaan Marian hämmennykseen. Ja siihen hämmennykseen enkeli jatkoi: älä pelkää, Maria. Jumala on suonut sinulle armonsa. Voisimmeko ystävät ajatella, että nuo samat sanat sanotaan meille tänään? Älä pelkää. Älä hämmenny. Älä huolehdi. Jumala on suonut sinulle ja minulle armonsa. Näin Jumala lupaa meille Kristuksen kautta, ja tähän armoon mekin saamme turvautua ja luottaa, kun yhdessä tunnustamme hänen edessään synnin tunnustuksen 704 sanoin. Taivaallinen Isä, sain kasteen sinun lapseksesi. Sinä siirsit minut pimeydestä valoon, kadotuksen alta taivaan perilliseksi. En ole kuitenkaan elänyt niin kuin lapsellesi sopii. En ole kuunnellut ääntäsi, enkä totellut tahtoasi. Jumala, armahda minua, poikasi Jeesuksen Kristuksen tähden. Pese minut puhtaaksi ja anna kaikki syntini anteeksi. Jeesus itse sanoo meille: älä pelkää, sinun syntisi on anteeksi annettu ja tänäänkin anteeksi annetaan. Kristuksen ja hänen kirkkonsa palvelijana julistan tämän synnin päästön Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen, amen, amen. Herra, armahda meitä. Kristus, armahda meitä. Rauha ihmisillä, muita hän.
me hiljennymme rukoukseen. Jumala, taivaallinen Isämme, valmista meidät toimimaan Marian tavoin. Mitä sinä tahdot? Kohtasipa meitä ilo tai suru. Olimmepa terveitä tai sairaita. Isä, jätämme sinun haltuusi koko elämämme, kuoleman hetken ja ikuisuutemme. Kuule meitä poikasi Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme tähden. Amen, amen. Kuulemme nyt, kun Liisi lukee meille Jumalan sanaa ja tekstien välissä saamme kuulla musiikkia. Ensimmäinen lukukappale, 1 Samuelin kirja, luku 2. Hanna rukoili sanoen, sydämeni riemuitsee Herrasta. Herra nostaa minun pääni pystyyn. Minä voin rohkeasti vastata vihollisilleni, sinun avustasi minä iloitsen. Vain Herra on pyhä, ei ole toista. Meidän Jumalamme yksin on luja kallio. Herra lähettää kuoleman ja antaa elämän. Vie alas tuonelaan ja nostaa sieltä. Herra tekee köyhäksi ja antaa rikkauden, painaa maahan ja kohottaa. Hän ylentää tomusta mitättömän ja korottaa tuhkasta köyhän. Sijoittaa heidät ylhäisten joukkoon ja antaa heille kunniasijan. Maan perustukset ovat Herran, niiden varaan hän on laskenut maan. Hän pitää huolen omiensa askelista, mutta pahat joutuvat pimeyteen. Omin voimin ei yksikään menesty. Toinen lukukappale, Paavalin kirja roomalaisille, luku 8. Mikään kadotustuomio ei siis kohtaa niitä, jotka ovat Kristuksessa Jeesuksessa. Hengen laki, joka antaa elämän Kristuksen Jeesuksen yhteydessä, on näet vapauttanut sinut synnin ja kuoleman laista. Jumala teki sen, mihin laki ei pystynyt, koska se oli ihmisen turmeltuneen luonnon vuoksi voimaton.
Syntien sovittamiseksi hän lähetti tänne oman poikansa syntisten ihmisten kaltaisena. Näin hän tuomitsi ihmisessä ihmisten synnin, jotta meissä, jotka elämme hengen emmekä lihamme mukaista elämää, toteutuisi lain vaatima vanhurskaus. Laulamme virrestä 456, säkeistöt 1, 2 ja 5, 6. Nousemme kuulemaan päivän evankeliumia Luukkaan ensimmäisestä luvusta. Maria sanoi, minun sieluni ylistää Herran suuruutta. Minun henkeni riemuitsee Jumalasta, vapahtajastani, sillä hän on luonut katseensa vähäiseen palvelijansa.
Tästä edes kaikki sukupolvet ylistävät minua autuaksi, sillä voimallinen on tehnyt minulle suuria tekoja. Hänen nimensä on pyhä. Polvesta polveen hän osoittaa laupeutensa niille, jotka häntä pelkäävät. Hänen kätensä on tehnyt mahtavia tekoja. Hän on lyönyt hajalle ne, joilla on ylpeät ajatukset sydämessään. Hän on syössyt vallanpitäjät istuimiltaan ja korottanut alhaiset. Nälkäiset hän on ruokkinut runsain määrin, mutta rikkaat hän on lähettänyt tyhjin käsin pois. Hän on pitänyt huolen palvelijastaan Israelista. Hän on muistanut kansansa ja osoittanut laupeutensa Abrahamille ja hänen jälkeläisilleen ajasta aikaan, niin kuin hän on isillemme luvannut. Alussa oli äiti Maria. Äiti, joka sanoi kyllä elämälle, jonka enkeli ilmoitti sikiävän ja kasvavan hänen sisällään. Myös lopussa oli äiti. Äiti, joka jo alussa oli saanut kuulla miekan käyvän hänen omankin sydämensä läpi. Äiti, yksi niistä muutamista urheista naisista, jotka loppuun saakka seisoivat ristin juurella, jonka poika uskoi lempiopetuslapsensa huostaan. Katso äitisi. Alusta loppuun oli äiti. Aina ei äidillä ollut helppoa esikoisensa kanssa, joka tuntui kulkevan omia polkujaan, eikä enemmistön teitä. 12-vuotiaana hän oli omin luvin jättäytynyt pois matkasaattuesta ja jäänyt temppeliin keskustelemaan opettajien kanssa. Kerran myöhemmin Jeesuksen äiti ja veljet tulivat tapaamaan häntä, mutta eivät tungoksessa päässeet hänen luokseen. Kun Jeesukselle ilmoitettiin, että äiti ja veljet ovat ulkona ja haluavat tavata, hän vastasi, kuka on äitini? Ketkä ovat veljiäni? Ja jatkoi katsoen ihmisiä, joita istui joka puolella hänen ympärillään, ja sanoi, tässä ovat minun äitini ja veljeni. Se, joka tekee Jumalan tahdon, on minun veljeni, sisareni ja äitini. Vastaus kuulostaa selvästi siltä, että poika on jo tekemässä tai on jo tehnyt pesäeroa kodistaan. Erässä toisessa yhteydessä äiti Marjasta tulee puhe, kun Jeesuksen puhuessa muuan nainen väkijoukosta sanoo kuuluvasti, autua se kohtu, joka on sinua kantanut. Autuat ne rinnat, joita sinä olet imenyt. Jeesuksen vastaus on jälleen samantapainen. Autuaita ovat kaikki, jotka kuulevat Jumalan sanan ja noudattavat sitä. Maria on kristityn mallikuva, joka kätkee sanan sydämeensä ja tutkistelee sitä. Hän ei katoa näkyvistämme Golgatalle, vaan kuten apostolien teot kertoo, on mukana siinä joukossa, joka Jeesuksen ylösnousemuksen ja taivaaseen astumisen jälkeen kokoontuu apostolien johdolla Jerusalemissa. Myös Jeesuksen muu perhe, hänen veljensä, ovat lopulta vakuuttuneet Jeesuksen sanomasta. Jopa siinä määrin, että Jeesuksen veljestä, Jaakobista, tulee Jerusalemin seurakunnan pylväs, kantava voima, jonka työtovereita ovat myös apostolit Pietari ja Paavali. Jeesuksen äidin elämänhistorian jälkeen lukemattomat äidit ovat toistaneet samoja äidin tuntoja, samankaltaista elämänrohkeutta kuin Maria. Sanoneet kyllä elämälle ja Jumalalle, sen antajalle. Sanoneet kyllä, vaikka omat keinot ja voimavarat
ovat olleet lähes olemattomat. Ja päällimmäisinä ovat olleet hävillään olo ja tunne, ettei tämä kaikki ole mitenkään mahdollista. Äidit vain nuo toivossa väkevät, Jumalan näkevät. Vai mitä he näkevät? Nuo uutislähetysten sairaalakuvien synnyttämät äidit pommitusten keskellä. Tai äidit lapsineen rauniokasoiksi pommitettujen kotiensa raunioilla istumassa. Ainakin he tietävät olevansa äitejä. Äitejä loppuun asti. Myös he, jotka Jeesuksen äidin tavoin etsivät kadoksiin joutuneita ja kaapattuja lapsiaan. Ja ne äidit ja vaimot, jotka vaativat tietoa sotaan pakotettujen poikiensa kohtalosta. Nämäkään äidit eivät vaikene, koska he ovat äitejä loppuun asti. Tänään Mariakodin kirkkopyhänä ei voi myöskään unohtaa Inkerin Marioita. Vaikka hän sanoi, että puhun Mariakodista nyt, mutta puhun pikkusen historiasta enemmän. Nämä Mariat, jotka ovat kantaneet kristillistä uskoa ja toivoa seuraaville sukupolville olosuhteissa, joissa ei näyttänyt olevan merkkiäkään uskosta ja toivosta. Silti toivonkantajia oli. Siitä konkreettisena osoituksena on tänäkin päivänä Kelton kirkon alttarilla oleva Raamattu. Kuten tiedämme, entisessä Neuvostoliitossa uskonnollisen kirjallisuuden hallussapito oli tiukasti kielletty ja karkotus Siperiaan oli alinomaisena uhkana. Yksi rohkea toivonkantaja Maria oli kuitenkin onnistunut piilottamaan kooltaan suurehkon Raamatun ja onnistunut säilyttämään sen pelon vuosikymmenen. Kun kirkko sitten lopulta taas sai luvan toimia vapaasti, tämä rohkea nainen toi sen kotikirkkonsa alttarille. Skuoritsan Mariakodin ensimmäisiä asukkaita silloin 95-96 oli muuan Anna. Hänellä oli inkeriläiset juuret, mutta hän ei osannut puhua ollenkaan suomea. Ja ajateltiinkin, että hän on sen joko unohtanut tai ei ole sitä ehkä koskaan oppinutkaan. Mutta sitten kun Mariakodissa joka päivä pidettiin, laulettiin virsiä ja puhuttiin suomea, niin erässä tällaisessa hartaushetkessä Anna rupesi yhtäkkiä laulamaan. Hän lauloi lapsuudessaan oppimaansa suomalaista, suomenkielistä laulua. Siinä oli varmaan toistakymmentä säkeistöä. Ja kaikki olivat aivan ihmeissään, kun he kuuntelivat sitä. Ja sen jälkeen Anna rupesi puhumaan suomea. Inkerinmaalla on ollut vuosia, jolloin lähettyvillä ei ole ollut ainoatakaan pappia. Heidät oli joko tapettu tai viety vankileireille. Näinä vuosina nousi jostain rohkeita marioita, jotka kastoivat lapsia, siunasivat ihmisiä haudan lepoon. Näistä inkeriläisistä naissaarnaajista on tehty tutkimuskin. Jouko Sihvo kirjoittaa tutkimuksessaan, miten näille naisille näyttää olleen yhteistä se, että he ovat kokeneet saaneensa kehotuksen ja valtuutuksen sananjulistajan työhön suoraan Jumalalta. He ovat tunteneet tuon tehtävän jopa sisäisenä pakkona. Henki on pannut heille sanat suuhun. He ovat tunteneet olleensa vain hengen välikappaleita. Juuri tunto pelkkänä välineenä olemisesta on antanut heille rohkeuden toimia. Näin Jouko Sihvo.
Tänä vuonna Mariakoti siis täyttää 29 vuotta. Ja elämä siellä on tavallista arkea ja nyt taas aivan toisenlaisissa olosuhteissa. Siitä ehkä sitten kahvilla enemmän. Miten tämä on mahdollista? Muuttuu Marialla, samoin kuin niin monella äidillä kautta aikojen lauseeksi. Minä olen Herran palvelijatar. Tapahtukoon minulle niin kuin sanot. Maria ei jäänyt odottamaan sitä hetkeä, jolloin hän olisi kypsä Jumalan työvälineeksi. Hän kasvoi tehtävänsä mittaiseksi. Alussa oli äiti. Ja kuitenkin äiti on vain välikappale. Kasvualusta tai kohtu siinä, missä Jumala luo uutta. Marian valitsemisessa näkyy myös Jumalan toimintastrategia, joka kulkee läpi punaisena lankana läpi koko Raamatun. Ei Jumalan äidiksi valittu Jerusalemin ylipapin tytärtä, vaan vaatimattoman syrjäkylän nuori, vähäpätöinen tyttö. Eikä Jumala valinnut Mariaa hänen ominaisuuksien takia, vaan osoituksena siitä, että Maria olisi voinut olla kuka hyvänsä, joka antaa tilaa Jumalan toiminnalle. Tämä Jumalan valintaperiaate huipentuu Uudessa testamentissa, kun Paavali ensimmäisessä korinttilaiskirjeessään kuvaa nuoren seurakunnan jäseniä ja heidän yhteiskunnallista asemansa. Teissä ei ollut monta ihmisten mielestä viisasta, ei monta vaikutusvaltaista, ei monta jalosukuista. Mikä maailmassa on hulluutta, sen Jumala valitsi saattaakseen viisaat häpeään. Mikä maailmassa on heikkoa, sen Jumala valitsi saattaakseen häpeään sen, mikä on voimakasta. Mikä maailmassa on vähäpätöistä ja halveksittua, mikä ei ole yhtään mitään, sen Jumala valitsi tehdäkseen tyhjäksi sen, joka on jotakin. Kun siis Jumala valitsee sen, joka ei ole mitään, silloin kukaan ei voi sanoa, ettei ole tarpeeksi hyvä kelvatakseen Jumalalle tai voidakseen toimia hänen työvälineenään. Mistä Marian ilmestyspäivänä pitäisi tai olisi pitänyt saarnata? Siitä, mistä Ristin Johanneksiksi kutsuttu espanjalainen mystikko kirjoittaa. Mukaasi matkalle tulee neitsyt, joka kantaa sylissään Jumalan sanaa, jos sinulla vain on tilaa hänelle. Ja olisi pitänyt saarnata siitä, josta koko saarnan ajan on varsinaisesti ollut puhetta. Hänestä, joka kutsuu sinua ja minua, sanoen, jokainen, joka tekee minun taivaallisen isäni tahdon, on minun veljeni, sisareni ja äitini. Nousemme tunnustamaan yhteisen kristillisen uskomme. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herraamme, joka sikisi Pyhästä Hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita.
ja pyhän henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhän yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän. Saamme nyt hiljentyä yhteisten asioiden äärelle. Ennen sitä olisin kysynyt, onko täällä ketään kasteperheitä, jotka ovat tulleet laittamaan kastesydämiä. Mirja voi hoitaa sen kunniatehtävän. Rukoilemme. Rakas taivaan Isä, kiitos kaikesta hyvästä, jota olet meille lahjoittanut. Kiitos kasteen lahjasta. Siunaa ja varjele seurakuntaamme kastettuja. Elmo, Otso, Oskari, Salokangasta, Noel, Eeli, Oliver, Rajasta ja Livia, Aini, Sofia, Lyonsia. Anna iloa ja siunausta heidän perheilleen, läheisilleen ja kummeille. Taivaan Isä, ole niiden lähellä, jotka kantavat elämässään surua, ja niiden, jotka ovat menettäneet läheisensä. Muistamme edessäsi niitä, jotka olet kutsunut luoksesi. Märta Amanda Pentikäinen, 93-vuotiaana. Ritva Tuulikki Kettunen, 92-vuotiaana. Väinö Armas Neuvonen, 89-vuotiaana. Reijo Anskarius Hakasaari, 87-vuotiaana. Kirsti Annikki Österberg, 87-vuotiaana. Leena Kyllikki Boriman, 86-vuotiaana. Raili Raakkel Heimonen, 86-vuotiaana. Pirkko Aniitta Montonen, 83-vuotiaana. Ja Jaspere Olavi Mikael Ertimo, 27-vuotiaana. Lohduta ja anna voimaa omaisille. Rohkaise heitä ja meitä kaikkia ylösnousemuksen toivolla. Rakas Jumala, olen lähellä niitä, joille on pyydetty seurakunnan esirukousta. Olen lähellä niitä, jotka sairastavat. Rukoilemme voimia sairaalassa ja palvelutaloissa oleville sekä hänelle, joka on saanut syöpädiagnoosin. Kuulen ne rukoukset, joita on pyydetty yksinäisyyteen, työttömyyteen,
ja sisäisen rauhan löytymiseen. Siunaa kirkkomme ja oman seurakuntamme työntekijöitä sekä kirkkoherraamme Hanssia ja vapaaehtoisia vastuunkantajia. Varjele ja johdata Kristuksen kirkon työtä täällä kotimaassa sekä eri puolilla maailmaa. Siunaa lähetystyötä ja kansainvälistä diakoniaa, nimikkolähettäjämme sekä ystävyysseurakuntiamme. Erityisesti tänään rukoilemme Mariakodin asukkaiden puolesta. Siunaa heitä ja Mariakodin johtajaa Liljaa sekä hänen työtovereitaan ja työtä Skuoritsan seurakunnassa. Jumala, anna viisautta oman maamme päättäjille, että vaikeisiin tilanteisiin löytyisi sovinnolliset ratkaisut. Johdata päättäjiä maailmalla, että sotiin ja konflikteihin saataisiin rauha. Rukoilemme erityisesti rauhaa Lähi-itään ja Ukrainaan sekä pikaista tulitaukoa Gazaan ja humanitaarisen avun perille menoa. Rakas Jumala, armahda kaikkia kärsiviä. Taivaallinen Isä, sinun huomaasi jätämme itsemme ja toisemme koko elämämme. Kuule rukouksemme, poikasi Jeesuksen Kristuksen tähden. Amen. Amen. Me saamme tänään kantaa ja lahjoittaa kolehdin Mariakodin hyväksi. Jos ei löydy käteistä, niin MobilePay on hyvä tapa myös lahjoittaa, ja se numero löytyy tuolta virsikirjan taulun alareunasta. Siunatko Jumala lahjamme ja laulamme virttä 52.
Herra olkoon teidän kanssanne. Niin myös sinun henkesi kanssa. Ylentäkää sydämenne. Ylennämme sen Herran huoleen. Kiittäkäämme Herraa Jumalamme. Totisesti on oikein ja arvollista, että me kiitämme sinua aina ja kaikkialla. Pyhä Herra, kaikkivaltias Isä, iankaikkinen Jumala, Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme kautta. Kuolemalla hän on voittanut kuoleman. Ja riemullisella ylösnousemisellaan avannut meille tien ikuiseen elämään. Me kiitämme sinua tästä taivaan lahjasta ja laulamme sinulle ylistystä enkelien ja kaikkien pyhien kanssa. Pyhä, pyhä, pyhä Herra. Sebaot, taivas ja maat on täynnä sinun kirkkauttasi. Hosianna korkeus. Hosianna korkeuksissa. Taivaallinen Isä, sinä olet luonut kaiken hyväksi. Rakkaudessasi lähetit poikasi Jeesuksen meidän kaikkien ystäväksi ja pelastajaksi. Jeesus antoi meille esimerkin auttaessaan jokaista ihmistä. Hän kärsi ja kuoli ristillä, jotta me saisimme anteeksiannon ilon. Hän nousi ylös haudasta, jotta me saisimme elää ikuisesti. Hän antoi ehtoollisen Jumalan perheväen yhteiseksi kiitosateriaksi. Herramme Jeesus Kristus. Sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen: ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne. Tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi: ottakaa ja juokaa tästä, te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Armollinen Isä, me tahdomme täyttää tämän käskyn ja viettää pyhää ehtoollista poikasi muistoksi ja niin julistaa hänen kuolemaansa, kunnes hän tulee. Me julistamme hänen kuolemansa. Me todistamme hänen ylösnousemustaan. Me odotamme hänen tulemistaan kunniassa. Lähetä pyhä henkesi, niin että otamme uskossa vastaan poikasi ruumiin ja veren pelastukseksemme, kunnes kerran saamme kohdata hänet valtakunnassasi. Hänen kauttaan, hänen kanssaan
ja hänessä. Kuuluu sinulle kaikkivaltias Isä, Pyhän Hengen yhteydessä kunnia ja kirkkaus, aina ja ikuisesti. Amen, amen, amen. Me saamme rukoilla nyt yhdessä, niin kuin Jeesus on meitä opettanut. Let us pray the Lord's Prayer in our own language. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herran rauha olkoon teidän kanssanne. Niin myös sinun henkesi kanssa. Jumalan karitsa, joka kannat maailman syyn. Saamme nyt käydä ehtoolliselle armon aterialle anteeksi annon, kiitoksen ja pelastuksen aterialle. Kaikki ehtoollisleipä on gluteenitonta ja pyydettäessä saa alkoholitonta viiniä. Tulkaa ottakaa vastaan Kristuksen ruumis. Tulkaa, juokaa kuolemattomuuden lähteestä.
Me olemme ottaneet vastaan Herran Jeesuksen Kristuksen. Jeesus sanoo, minä jätän teille rauhan, oman rauhani annan teille, en sellaista, jonka maailma antaa. Olkaa rohkeat, älkää vaipuko epätoivoon. Jääkää Herran rauhaan ja iloon. Kiittäen rukoilemme. Kiitämme sinua, Kristus, ehtoollisen lahjasta. Sinä tulit vastauksiksi rukoukseemme, leiväksi nälkäämme. Auta meitä olemaan sinun vastauksesi niille, joilta puuttuu se, mitä meillä on yllin kyllin. Auta meitä kuulemaan huutoa, jonka sinä kuulit, ymmärtämään hätää, jonka sinä ymmärsit, palvelemaan ihmiskuntaa, jota sinä palvelit. Ylistys sinulle iankaikkisesti. Amen, amen. Nousemme laulamaan ylistysvirren. Tervehditty täällä, oi oi Maria, ole siunattu maan päällä, oi oi Maria. Kerubit saapukaa, seraavit laulakaa, Herrallemme kunnia autuas on äiti Maria. Sinä tehtävän sait Herran, oi Maria. Sinä äiti olet Herran, oi Maria. Kerubit saapukaa, serafit laulakaa, Herrallemme kunnia. Sinä valvon lasta kannoit, oi Maria. Meille esikuvan annoit, oi Maria.
kunnia autuas on äiti Maria. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen, amen, amen. Ennen kuin täältä kohta lähdemme, saamme vielä kuulla loppumusiikkia. Toivottavasti pystyt jäämään tänne vielä kirkkokahveille. Mariakodin ystävät on sen valmistanut ja vähän kuullaan vielä terveisiä. Sen verran mainostan viikon päästä, että täällä lauantaina jo ollaan siinä palmusunnuntain aattona, niin järjestetään perinteiset pääsiäismyyjäiset kello 10-13. Tulkaa ihmeessä mukaan ja ottakaa vaikka noita esitteitä ja viekää naapureille. Kun täältä lähdemme, niin palvellaan Jumalaa ja pidetään huolta toinen toisistamme.